Hyvää iltaa, muruseni. Joo, se on maanantaipäivä polukassa. Ja tälleen. Kirppaturin viikko. Kirpputorin viikko tosissaan tällä viikolla ja aamuntana on se kirpputori ja toista on hyvä ilma, niin pystyy pitämään ja joo, tälleen. Joo, mä otan tästä ennätusti videoita. Yllätys, että myin sen. Tällä viikolla tätä näin ja joo. Huomenna pitäisi tulla yksi kitara itselleni. Ja mitä alkaa soittelemaan. Jos nyt on, saisi kipinän siihen. Mutta meipä toivotaan kaikille oikein kova yötä. Minä lähden kautta nukkumaan tai syyttää. Palaatte vuodatte jäädeikö moikkaa.